Morjesta vaan kaikille. Nyt on New Yorkista matkustettu Helsingin kautta Puolan Gdanskiin ja tänne hotelli on saavuttu eilen illalla. Ja mä ajattelin muutaman sanan sen sanoa aikaerosta ja miten aikarasituksesta selviää kaikista helpoiten. Joskus se on välillä vähän rankkaa. Mä oon elämäni aikana reissannut aika paljon. Esimerkiksi nyt viimeisen 12 kuukauden aikana niin 5 reissua itä-länsisuunnassa, muun muassa Pohjois-Amerikkaan ja Australiaan. Joten kokemusta alkaa pikkuhiljaa olemaan aika paljon, miten aikaerosta voi toipua kaikista parhaiten ja nopeiten. Länteenpäin matkustettaessa on helpompi tottua uuteen aikaan. Kroppa adaptoituu noin 1,5-2 tuntia per päivä uuteen aikaan. Eli esimerkiksi jos aikaero Suomen ja Jenkkien länsirannikon välillä on 10 tuntia, niin kropalla menee siitä 5 päivästä 7 päivään, että siihen adaptoituu. Taas itäänpäin matkustettaessa, vaikka sieltä Losista Suomeen taas 10 tuntia, kroppa adaptoituu tunnin, 1,5 tuntia suurin piirtein per päivä. Eli toipumiseen voi mennä jopa 10 päivää. Ja tätä prosessia voi vähän helpottaa. Ja yksi tapa, mikä jouduttaa aikaeroon sopeutumista, ainakin henkilökohtaisesti, on liikunta. Ja hei, come on! Moro! Mä luulen, että sä oot siellä... Mitä sä teet? Mä yritän tehdä videota tässä. Sä sanoit itse, että kannattaa käydä liikkumassa, että tottuu aikaeroon. Niin, no sun piti mennä, eihän sulla olisi paita märkänä. Niin kuin odota siellä ja tuu sit myöhemmin uudestaan. No mutta No mä kävin jumppaamassa. Vaikka paita onkin kuiva. Okei, fine. Istu hiljaa siinä. Istu alas ja anna mä teen tän videon loppuun, okei? No joo joo, sori. Be my guest, anna mennä. Okay. Mä istun. Eli liikkumaan. Jos kello on 12 Suomessa, niin se on aamuyöllä 2 Jenkkien länsirannikolla. Tarkoittaa, että kroppa vaatii unta siinä vaiheessa, mutta liikunta auttaa ainakin mua selviytymään siitä, että vasta illalla menee nukkumaan. Ja jos päivällä ottaisi ne päiväunet, niin sit illalla ei taas tule uni, koska Suomessa on puoli yö, mutta Jenkkien länsirannikolla tässä tapauksessa vasta 2 iltapäivällä. Liikunta auttaa selviytymään. Ei tarvitse tehdä mitään järkyttävää bodypumppia, salitreeniä, vaan ulos puolen tunnin lenkki tai kävely, mitä ikinä, niin se jeesaa tosi paljon. Ja yksi tosi tärkeä tekijä, millä pääsee aikaerosta kiinni, on syöminen ja juominen oikeaan aikaan. Esimerkiksi, jos sä et ole tosissas nytten, istu, älä syö, älä juo ja ole hiljaa. Syö ja juo sen vuorokausirytmin mukaan, mihin on adaptoitumassa. Esimerkiksi nytten mä tulin New Yorkista tänne Eurooppaan ja siinä on 7 tunnin aikaero. Suomeen 6 tunnin aikaero nyt tänne Puolaan. Mä saavuin hotellille 11 illalla, mikä tarkoittaa sitä, että Jenkeissä oli kello 5 iltapäivällä. Niin puolen aikaan mulle tuli semmonen normaali kropan nälän tunne, että nyt pitäisi syödä jotakin. Niin jos mä söisin puolen aikaan jotakin, mihin kroppa on tottunut, eli Amerikassa on silloin alkuilta, eli silloin menisi jonnekin syömään, niin nyt täällä Euroopassa on yö, jos mä söisin silloin jotain, niin kroppa tietenkin alkaa käyttämään sitä ravintoa, mitä se on saanut, verenkierto alkaa lisääntymään, menee vatsaan veri ja kropalla on duuni. Ja tämä ei edes auta siihen aikaeroon tottumista, koska puolen aikaan pitäisi päästä nukkumaan. Ja sitten kuningasalkoholi. Viina ei jeesaa aikaeroon tottumisessa ollenkaan. Kannattaa jättää ne pitkän lennolla vähän vähemmälle. En sano, että kokonaan pois, koska me ollaan kaikki suomalaisia. Mutta se jeesaa tosi paljon, kun yrittää totuttautua vuorokausirytmiin nukkumalla ja syömällä tavoiteaikavyöhykkeen mukaan. Jättää ne viinat pois. Mutta tässä oli nämä muutamat vinkit. Toivottavasti näistä oli apua. Tein vähän tämmöisen erilaisen videon. Joten jos tykkäsit, niin laita peukkuu, tilaa kanava ja ehkä tämmösiä tulee lisää jatkossa. Palataan juttuun. Moro!